Hello everyone and welcome to lesson number 20. In this lesson, we're going to learn the demonstrative pronouns. So let's start. Listen and repeat after me. Tämä, This, tuo, that, se, it, nämä, these, nuo, those, ne. they. Tämä tuo se, nämä nuo ne. Now, let's look at some example sentences. Listen and repeat. Tämä huivi on sininen. This scarf is blue. Tuo kahvila on auki. That coffee is open. Se on minun. It is mine. Nämä kengät ovat liian isot. These shoes are too big. Nuo naiset ovat amerikkalaisia. Those women are Americans. Ne ovat oransseja. They are orange. Now it's your turn. Pause the video and translate the sentences into Finnish. Nuo kengät ovat todella kalliit. Tämä hame on keltainen. Tuo mies on Pakistanista. Ne eivät sovi sinulle. Nämä ovat hänelle. Se on suomalainen tuote. Kiitos! See you in the next lesson!